Tervetuloa taas Rinkun omaohjelman pariin. Olympialaisten kunniassa Rinkussa on aika paljon happeningia, mutta siitä saa lisätietoa Rinkun omilta nettisivuilta. Mutta nyt mennään itse ohjelman pariin. Hei, tämä on Rinkun toiset live-uutiset tänä kesänä. Uusi klubitalo on vihdoinkin saatu täysin valmiiksi. Tilat on kalustettu ja otettu käyttöön. Saunat, pukuhuoneet ja poreamme onkin ollut kovassa käytössä. Olethan jo tutustunut niihin. Myös väkivarasto on saanut suuren suosion. Lähes kaikki kaapit on jo käytössä. Muutamaa peruutuskaappia voit vielä kysyä Caddymasterilta. Uudet kotisivut otettiin käyttöön kesäkuun alussa ja niistä olen saanut jonkin verran palautetta. Uudet sivustot ehkä tuottavat hieman vaikeuksia löytää asioita samalla lailla kuin ennen, mutta antakaa palautetta, pyrimme niitä edelleenkin kehittämään. Jatkamme tänäkin vuonna pelaaja ensin asiakastyytyväisyyskyselyä Golfliiton kanssa yhteistyössä. Seuraava kysely jäsenille lähtee nyt heinäkuun lopussa. Vastatkaa ihmeessä siihen ja antakaa palautetta. Rinkussa on golfkausi nyt parhaimmillaan. Kenttä on erinomaisessa kunnossa. Kentällä on jo heinäkuun alussa pelattu 15 000 kierrosta tänä vuonna, mikä on noin 1700 kierrosta enemmän kuin viime vuonna. Tulkaa pelaamaan ja vielä kenttämestarin muistutuksena korjatkaa jäljet greeneiltä ja haravoikaa bunkkerit jälkeen, niin kenttä pysyy kunnossa ja kenttämestari tyytyväisenä. Kiitos paljon ja oikein hyvää golfkautta kaikille. Eli me pidetään Ringside Golfin starttipaketikurssia tässä taustalla parhaillaan. Ja siis koko homma idea lähti käytännössä siitä, että Ringside Golfiin meillä on tosi hyvä fiilis, täällä hyvät fasiliteetit, hyvää porukkaa, mutta aina sitä porukkaa saisi olla enemmän ja ennen kaikkea nuorta porukkaa. Ja saatiin sitä idea, että tehdään tällainen starttiaktivointipaketti. Sitä on vähän molemmilla nimillä kutsuttu, mutta tosiaan paljon green cardin suorittaneet, jotka ei sitten ole aktivoitunut oikeastaan lajipariin. Me tarvitaan nyt paketti, jossa sitten 150 € saat jäsenyyden, sitten saat viikoittaiset ohjatut treenit ja sitten 4-9 kierrosta, josta yksi on ohjattu. Että siellä on joku siellä kentällä oikeasti kävelemässä näyttää, miten se homma toimii. Että itsekin niin paljon aloittelijoita tunne, jotka sitten on vähän helppo droppaa ulos green card-kurssin jälkeen ja niitäkin, että mä 15 vuotta sitten suorittanut green cardin ja ei ne sitten vaan ikinä ole aktivoitunut golfareiksi. Me halutaan, että nämä saa Rinkusta hyvän fiiliksen, ne saa täällä hyvää opetusta, hyvässä makeassa porukassa. Meillä on oikeasti tosi makeat jengiä täällä ja tullut niinku ihan eri taustoista ja muuta. Nyt ne tuo treenailee yhdessä ja mä uskon, että kauden lopuksi ne on ensinnäkin hyviä golfareita, mutta sitten ensi kaudella ne pelailee kimpassa tuo yhdessä Rinkun jäsenenä ja toivottavasti pelioikeuden haltijoina ja ennen kaikkea tehdään uusia rinkkulaisia. Ja me koulutaan paitsi pelaamaan, mutta myös tää niinku rinkkulaisuus tässä samassa. Se on homman nimi. Ollaan pyhässä paikassa nyt, nimittäin Ringside Golfin lähipelialueen bunkkerissa, missä kaikki edustuspelaajat harjoittelee hyvin usein. Ja kunnialla vieraan täällä Henrik Lahti, kilpailutoimikunnan vetäjä. Tervetuloa. Kiitos Patu. Valases vähän. Rinkulla on aika vahva edustuspelaaja miehistö kiertämässä niin täällä kuin muita kansainvälisiä areenoita, niin mihin tämä perustuu, että on niin vahva edustus Ringsidella? Me ollaan tehty strateginen linjaus siitä, että me satsataan edustuspelaamiseen sekä kilpailutoimintaan Rinkussa ja sitä kautta näytetään meidän omille junioreille hyvää esimerkkiä ja esikuvat löytyy läheltä. Ja tämä on selkeä linjaus, että siihen panostetaan ja se on nyt tulevien vuosien juttu. Kilpailemmehan golfin suola ainakin itselleni, mutta mitäs tapahtumia täällä on tulossa lähiaikoina? Joo, eli mehän käydään koko vuoden kestävää Ringside Cupia ja tosiaan 16 kilpailua, 6 eri sarjaa ja loppuvuodesta sitten palkitaan parhaat hienoin tuotepalkinnoin. Ja tosiaan shootoutti aloitti nyt Mestikat ja paripelimestaruuskilpailut 24.7. niin sinne toivotaan ihmisiä ja sitten lyöntipelit elokuun alussa ja reikäpelit sitten omalla paikallaan. Että 4 mestikaa, tervetuloa. Mites meidän rinkupojat ja tytöt on pärjännyt nyt kisossa? Ehdottoman hienosti, että siinä on oiva esimerkki istuu vieressä bunkkerissa, eli Patuhan voitti Paltamossa aivan hurjalla marginaalilla Finistourin osakilpailuja. Tämän lisäksi Kulinin Tommi voitti
mid-ikäluokan reikäpelit ja se oli upea myös suoritus. Että näitä tuntuu tulevan ja ei muuta kuin tervetuloa lisää. Meillä oli vahva edustus Vähäinen juhannusta joukkueessa, missä Tahkolla. Sinä ja minä muun muassa oltiin joukkueessa, mutta ainakin mulle jäi ja varmasti kaikille muille hampaankoloa. Me oltiin 6. Miten me tehdään lähivuosina, että me saadaan se kirkkaan mitali? Meillä on hyvä aikaa nyt valmistautua. Totta kai ensi vuonna tulee uudet joukkue-SM, pelataan tuossa lähellä Espoossa, mutta Suomen Golfliitto on myös myöntänyt meidän strategian pohjalta. Me ollaan haettu golfkilpailuja ja joukkue SM 2019 Espoon Ringside Golf. Nyt on aikaa, nyt voidaan paneutua ja ottaa kultakotiin. Kyllä, aletaan hieroa. Niin, juhannuksen jälkeen pelattiin 24H Junnugolfin hyväksi. Kerro vähän, mistä oli kyse ja mitä sillä saatiin aikaiseksi? Joo, eli nyt toista kertaa meidän kentällä järjestettiin, kun meilläkin rupeaa paljon junioreita olemaan taas muutaman vuoden tauon jälkeen. Tänä vuonna niin meillä oli 5 pelaajaa, 1 pelasi 2 kierrosta ja 1 sitten 5 ja nämä 3 muuta pelasi 7 kierrosta. Ja saivat aikaiseksi 256 paaria, jos en nyt väärin muista, tällä saatiin melkein 5 000 euroa kasaa, että kiitos lahjoittajille ja nämä menevät ihan suoraan lyhentämättöminä meidän junnuille. Vielä on kesää jäljellä. Miten pelaaminen rinkussa näin loppukaudesta onnistuu? Joo, eli meillä on tällä hetkellä niin pelioikeus, jos paljon pelaa ja kausihan yleensä meillä on tunnetusti pitkä, niin saa alennettua hintaan 699. Ja sitten jos ei paljon pelaa ja on esimerkiksi joku kaveriporukka, kenen kanssa pelaa, niin meillä on edelleen erittäin hyvät nämä sarjakortit ja jäsenille yleensä joku sarjakortti on tarjoushintaan, niin kannattaa tutustua kotisivuilla näihin vaihtoehtoihin. Kiitos Milla haastattelusta. Onko vielä jotain, mitä sä haluat lähteä terveisiä rinkkulaisille tai muille pelaajille mahdollisesti loppukaudesta? Joo, eli ihan käddäritoimistossa terkkuja, että aika paljon meillä on tapahtumia nyt tulossa. Esimerkiksi seuraan kaikki mestaruuskilpailut ja muutenkin muutamia aika mielenkiintoisia avoimia kisoja. Eli katsokaa tapahtumakalenterista, että mitä kaikki on tulossa ja rohkeasti mukaan. Kiitos. Naistoimikunnan kanssa me järjestetään rinkussa kerran kuussa näitä leidien omia tapahtumia. Joka tapahtumaan luodaan aina eri pelimuoto, ettei tarvitse sitä perinteistä pistepokia aina pelailla. Meillä on hyvä meininki, tulkaa mukaan. Seuraava kisa on 1.8. Pelataan lippukisaa, kivat palkinnot, aloittelijatkin voi tulla mukaan. Meillä on hyvä meininki.